Hyvää iltaa! And shit. Mä tiedän, onko tää nyt niin hyvää ilta, mutta ilta on nyt joka tapauksessa. That iconoclast, though. No niin. Vähän aikaa unohdin jo, mihin helvettiin tää jäi viimeksi. Mentiin takas tänne Settlement 17 tötöilemään, aiheuttamaan asioita. Does anyone down have any info on Ancient Black and Sun? Täällä on myös, mä en tiedä haluaisin mun puukin ennekään täällä vielä, koska mä haluan käydä tsekkaa se yhden systeemin tuolta. Nää! Tuolta päin. What the fuck? Jee. Yeah. Saarenli kummituksia. I guess. Tämmöstä sattuu aina välillä. Saarenli spooky. Just oliks täällä matkalla mitään muita fiksattavia juttuja. Musta oliks täällä yhtään mitään siistiä. Ja taas siellä tais olla vaan kuule lootia. For now. Why not though? Any who's will be. Where do you keep all the naughty stuff? Sale. Hey, girl. Siellä ei ollu mitään siistiä. Fucking sick! Shirk. Nailed it! VS 77 kuukautta täyteen. Kiitos ja kumarrus. Niin, mä en nollaantuu noin. Teidän bitsi vaaditaan. Niin rokkaasti. Voitte tapella niistä joka... On viikko? Viikon välein, eikö noin mene vissiin ollaan tuu? Voitte tapella niistä joka viikko. Glorious. Täällä. Muistaakseni. Vastetin. Pääu! Ai. Hitaasti karku. Lisää skämätikkejä. No. Shots fired. Somionsa tahtoo vaan pitää ykköspaikkansa vielä tiukemmassa otteessa. Nerokasta. I see you. Mä en voi tehdä sille mitään. Tulta mä tarvii jonkinnäköisen dashin tohon noin niinku sit ihan niinku siis... Dashin. Ilman dashin. Kautta jonkun muu vastaamaan. Sit pystyy menee noista laatikoista sun muusta. Fuck! Koko tämä matka ja täysin tuo.
for nothing. Rip. Welp, minkäs teet? Tämmössä Metroidvania-peleissä pitää aina tarkistaa kaikki. Se vaikuttaa vähän siltä, että siellä voisi olla jotain shittiä, niin... Sit vois olla. Jotain täällä luolassa. Onks vihdoin? Ei. Ei saa niitä blitzialoja kyllä niinku siis kirveelläkään tässä pelissä. Onko tämä vihdoinkin se striimi, kun blitzialut tulevat elämään? Rohkeet. Varmasti huomaa, kyllä joo. Tää päälle. I want them Dark Souls. I want them Souls. No Demon Souls for you. Ne vaan niinku ei voi tehdä mitään. Kustaavalla on erittäin hyödyllisiä urheilutipsejä. Very suspicious indeed. Täällä tahtoo olla pusle, että sanoin. Jotkut jutut tehty, ja se tainu olla mitään sen siistimpää. I want all the souls. Give souls. En oo lukenut Berserkia pitkään aikaa. Pitänyt taukoa nyt siitä. Nyt mä oon päässyt vihdoinkin One Piecessä siihen pisteeseen, mitä mä en oo aikaisemmin lukenut. Se on niinku ihan uutta ja uljasta One Piecea tarjolla meikäläisiin. Jonkun verran ainakin. Kunnes mä olin sitten taas täysin skenessä mukana. Mietin, että voinko mä vihdoinkin tehdä näille jotain, mutta... I guess not.
Eikä täällä ei ole mihin taitavaa. Super hyödyllistä. Ees ollu mitään. Mä tuosin mun tweet. Mitäkin nää puhuu vankitudesta ja lähtitudesta tällanen. Easy tap puzzle! Do I have to take out my notebook of doom? Sitäkin en tiedä. The notebook of doom has been taken out. Voi olla, että ehkä niin jotain tekemistä tai sitten ehkä nämä on vaan tämmösiä Mika yliajattelee taas asioita. Aivan liikaa. Tää laittaa Google Mapsiin toi sijainti ja katsoo missä se niinku oikeesti on. Pitää käydä hakea se toinenkin. Longituudit ja latituudit. Edelleen tästä tulee niinku siis maailmanhistorian haipeen notebooki, jos joku joskus löytää tämän mun kuoleman jälkeen, kun tää on vaan täys erittäin epämääräisiä muistiinpanoja. Näitä sitten joku niinku tulevaisuuden redditti joskus 60 vuoden päästä rupeaa niinku dekoodaamaan, mitä nämä kaikki tarkoittaa tällainen. Sitten on jotain näitä Yakuza-noutteakin täällä näin. Black bear, grilled guts, 3 times. What? What? Täällä on myös suuntimia, mihin päin punaiset ja siniset linnut lentelee. Ja niin, täällä on kuule... God's judgment happened. Spindle. Shock value. Teoriassa ainoa mikä näin, että mä halusin on toi shock value. So I will do it. Leadfootiakin pystyy näkään tekemään useampia. Kaikki tweakit täyteen vaan. Ouch, sweet baby Jesus. No. Spaceman. Please find my boy. Kaikki on mennyt perseelleen täällä settlementissä sillä aikaa, kun ollaan oltu muilla mailla. No. If you want this rain out of here, I can make the clouds turn heel just from my ice cold stare, girl. Missäs talossa se tyyppi hengas, kenelle mun piti... Piti se kirje toimittaa ilmeisesti se, että täällä näin. Nälkettä. Any of you church motherfuckers around? I know everything. Nobody. Kaikki on mystisesti hävinnyt. Täällä oli joku mysteerimies myös, muistaakseni kyllä mä oon puhunut täällä. Ei ollut.
potskimunapäät ei ole paikalla. Pontus is missing! Search Blackrock. Boy. I shall. Nyt mun pitäisi alle mennä just sinne, missä mä kävin tsekkailemassa niin kuin ennen aikaisesti asioita. Ehkä mä joskus opin, miten tää peli toimii. Ei tarvi olla koko ajan niin helvetin paranoidin näistä asioista. Ne tulee, kaikki tulee sitten aikanaan. Ne todennäköisesti missaa mitään, jos vetelee pelirytmin mukaan. Se ei oo se, miten mä pelaan videopelejä. Spaceman! Kame te kudasai, Spaceman. Tai sit missaa kaikki, niin en tästä mahdollista. Yleensä tätä mun pelityylillä ei missaa, niinku siis. Kaikkee. En ihan supersikana turhia asioita, mutta... Ei. Mä just testailin, että saaks ne viimeisteltyä ne kummitukset, mutta ei näyttänyt siltä. Mut lyörästä muuttuu pimeeks. Vaan lentää kauemmas ja kauemmas. Aina sä lyöt niitä. Vaan semmonen hetkellinen stunnitus. Fuck off, slime! Ei tässä kyllä aikaisemminkaan ole sanonut. Spaceman! Just sinne, missä mä kävin etukäteen tsekkaamassa paikat. Ei tässä aikaisemminkaan sanonut noita itemiosasia vihollisilta. Mä uskon, että tää peli niskään aloittaa sitä. Avainta vieläkään. Ferrarius Spaceman. What? What? What does it mean? Laatikot oli ton oven eessä aikaisemmin. My god. My god. Pontus, please. I'm like of the clever guys of this planet. Hail, moon person, what is your pronoun? I'm not the alien. Kyllä sä niinku... Tovi menee kiinni ja minä jää ulkopuolelta. What are you people? Ow! Ow! Tekee muuten aika huolen lämä. Huomasin just.
Fucking bye. Mä haukutan se tänne. Mutta vaihtaa puolta. Mistä tiedä? En kerennyt esittää sitä kysymystä, mitä jos menen tähän laatikon päälle seisomaan, tuohon menee ihan suoraan toi pjuu. Saman tien. Skip. Stop trying to hit me and hit me. God. Koitin reagoida siihen systeemiin ja hypätä siitä yli, mutta refleksit ei ollut oikein. Ei varsinkaan silloin, kun se auto aimaa. Jos mä just oikein sen aikaan hyppäisin tonne ylös, niin mä voisin just mennä siitä tippuun sen niin kuin ohi sen laatarin. Leikki vähän kyllä hengellä sit tossa noin. Spaceman super strong. This nonsense. Hyvä yritys. Niinku taputukset siitä hyvästä. He was just some dude. Mäkin kieltämättä tehnyt kyllä tommosia samanlaisia lunge attackeja monesti Dark Soulsissakin. Ja monissa muissakin peleissä. Paskaaks tässä? Striimoan videopelejä. Ihmettelen. Mika.
että rupesi automaattisesti soimaan räkää liukkarinen päässä. Kiitos siitä. Kyllä. It's none of my business, but you're telling me all of her business. Concern HQ armor piloted by an idiot. Sun asioita mitä tää tehdä. No, must save. Niinku, mä en tiedä onko tää Robin niinku periaatteessa joku niinku siis joltain esihistorialta ajalta kaikki nämä vastaukset tommosia. Okei. Okay. Kiitos siitä. Thanks, teacher. Toi on satana kapteeni mun. Sorry. Ensimmäinen Injustice oli hauska. Rest in peace, Grandi. Niin, mä ajattelin, niin katon, nopeasti lukasin, että pieksit meikäläistä Doomsdaylla. Mä oon hirveästi Doomsdaylla pelannut. Grandi se olla pitää. Vieläkin silloin tällöin niinku käynnistää sen Injustin pleikalla ja on silleen olisiko mitenkään mahdollista. Täältä löytyisi jotain muitakin ihmisiä pelaamassa vielä ensimmäistä Injustisia. It just go back into his boat. Mutta ei. Valitettavasti. Injustice is dead. Shut up, lady. Se oli kuule sitä parasta settiä nimenomaan, Grandi. Grandia vastaan nurkassa. Siinä on periaatteessa niinku se on vaan semmoista niinku haista paska tuleeko nyt high, medium vai low. Saat joka kerta sä saat 33% chanssin arvata se oikein. Jos arvaat väärin, niin sä imeet joku 40% lämää. Mielestäni oli hauskaa. Mut sit taas Grandille ei oo hirveesti muuta. Ei sinänsä, että Grandi mikään paska hahmo on ollut Injusticessa, mutta mä vaan dikkasin siitä koko hommasta. Grandin työkalusta. Varsinkin nurkassa. Varsinkin se pitkä varpaitten eteenpäin tunkeminen, kun se on niinku... Se näyttää siltä, että
sen pitäisi olla low, mutta se onkin mediumi. Koska fuck you. Jättänä. Eikö se näyttää mediumilta, mutta se olikin low. Se näinpä ollut. Somebody's looking around on some boat he's not allowed to have. Probably has profit and things. It's fine. Kerran heitti mut jo veteen. Mä olin just sanomassa, että se olisi ollut mitään järkeä. That pun makes no sense. Easy spy. The lands have been changed again. I won't let it get to me, but I now have to return to Block Rock to make more amendments. Frequency of the planet spines acting on their own has increased. Better upstairs assisting. They won't stop me, nobody will. I will make my world map and it will be my legacy. I just need to find out how to stop the damn spines. It's been 20 years now. Helvetin hyvä kysymys, mikä on Planet Spine. No, kuka se on tehty? Oh god. Please don't. Mhm. Älä koske randomeihin aseisiin. Nature already knows that to have progress there's need for an uncapped nilde. If we all stay content, nothing will change. I had to remove myself from the normal life. I had to, there's no denying I had to. This is my oipos. Next I will start mapping Ferrier Shockwood. I found the key to the door at the far left of Blockrock. But in my drawer, but it was difficult mapping the area with the tedious concern tower. But my acquired knowledge lets me get around. Saanko mä sen avaan? I did. Niin, se on kyllä niinku aivan täysin samaa mieltä Kolmarin kanssa. Se on itse asiassa kakkonen on hyvä peli, mutta siinä ei yhtään semmoista hahmoa, mitä mä tykkäisin pelata, niin. Sitten se ei tunnu kivalta. Sitä ei ole kiva pelata. Se on hyvä peli, mutta mä en sitä ole kiva pelata. I need Polar One to do as I wish in order to speed up work, but the equipment is losing its effectiveness more and more. Highly unlikely to regain everything after this long, but still it will become an inconvenience. It would seem we haven't been annihilated by moon rocks because the crust of the moon has been so withered, the parts of the entire atmosphere simply dissipate. If this is the state of the moon, what is the state of the planet that where mining began? Mulla ei oikeastaan ollut, mä koitin kaikkia aika pitkälti niinku silloin, heti kun se peli tuli, että koitin löytää semmoista tyylikästä meiniä, mutta ei se Gorilla Grodikaan oikein niinku sopeutunut siihen, niin silloin on niin tyhmiä komboja. Edelleen sitä Solomonia, Solomon Grandia odotellessa. En ois tsekannut Turtlessa jotain muita. Että on ihan oma arvoonsa. Se on huutava vääryys. Maailma vaatii lisää grapplereita.
maailma vaatii kaikki grapplerit. All the grapplers, all the time. Ja ne haamut suuttuu vaan silloin, kun sä oikeesti tapat niinku vihollisiin. Voi olla. Ei. Fuck. Aina toi sama saatanan lima. Tää ei ollu minne mun piti mennä. Vaan veikkaan, että se on about yhtä lailla grapplerin prodigy, että sillä on tyyli joku yksi tai kaksi command throwta. Kirjaimellisesti. Thanks. Parti vaan kasvaa. Warrior Shockwood. Smell of blue. Danger for a stranger, risk for the brisk, frights for the sights, bumps for the bumps. For you are in the shock wood. Kiitos top tipseistä. Varmasti. Something weird. Maybe they were all weird baby sacrificing cultists of a new god. But I doubt it. This is true. This is true. Okei, mun pitää olla super shocked, jos ei oo mennyt noista läpi. I see. Nyt mä voisin jatkoa tulevaisuudessa, mä voisin kipata sen suoraan tosta. I get it. Tuntuu, että mä en tee tolla kyllä just tähätään yhtään mitään. Laitan ton shock-valuen siihen tilalle. What just happened? Tommosia snareja skippejä tohon noin, että tarvii vetää koko settiä. Science!
Improvium. God fucking damn it, slime. Not today. Testata on sitten koko reitti auki nyt sitten. One concern members, remember your mother, your mother's special children. Chain him to you to be motivated for a reason. This element inhabitants of our research will only cause confusion and misrepresentation of facts. Onk. It's a puzzle. Erittäin monimutkainen puzzle. The hardest puzzle. Only personnel with electrical gear may travel this stone field safely. The large cone near the path should catch the charge even when you are distant. Puzzle! Aika isot. Aika isot chargetingit. Nimenomaan kirjoitetaan puzzle tolleen. What? Näinkö niin muuta sampua siinä? I'm the smartest boy. Smartest boy in the universe. Mä oon aika hyvä ajoittamaan niitä asioita, vaikka mä en ois nähnyt. Mistakes were made. Horrible mistakes. Mä sulle ehkä vähän helpompaa mennä tuolta yläkautta, mutta... Mistakes. niin tässä asti tietysti vaan pitänyt tehdä niinku näin. Taas Mika tekee asioista liian vaikeita. Niin kun toi on tossa noin. Älä oo tommonen, älä huuda mulle! Stop yelling at me. Miks me ees harrastettiin tää koko operaatio? En mä saan avain. Sen takia. Tänään mä käytän tekosyynä sitä, että mua väsyttäähän sikana. Päivän tekosyy. Mikä on väsyttää? Näkään huutakossa. Jopa jonkin aikaa harkitsin, että en striimaas ollenkaan tänään, mutta... Kuitenkin... Iconoclasts kuumottaa sen verran tuolla. Pelillistalla. Aaaaaah!
How about lightning? What's that? Ilmeisesti se on vaan pakko niinku siis vaan työntää tonne oleen. Siltä se nyt vähän vaikuttaa. Rip. God damn it, slime! Täydellisesti sijoitettu paista paska slime. Välillä vähän pitkät piuhat. Miks et sä nyt... tehnyt sitä... just tota... Nää! Tiedän oikein mihin suuntaan uskaltais liikkuu. Ei, vähän tota niinku... Heikohko sytytys. Yes. Foreshadowing! Ai niin, tuliko... Tuliko se Noctis nyt siihen Tekken 7? Miltä se vaikuttaa? Onko se perus Tekken tyyli ihan vitun rikki? Kunnes sit sitä nerfataan ihan sekana ja kaikki rupee vineen. Tässä kaikki rupee vineen ja sit sitä nerfataan ja... Sit se onkin taas yksi hahmo kaikkien muiden joukossa. Niin ne yleensä tuppaa menee. I'm Robin. Ha. Tässä on vaan niinku joku noista aktivoituu, ei kaikkia. Mä saisin niinku aktivoitua pelkästään tuon. Päsöls. Niinku noin. Voi vaan tuolla Warp Strikella full screenista ja olla safe. Näppärä. One concerned members remember, do not execute any order if it involves researching non-vacated areas. Boop. Boop. Oh, sweet. Melkein olin tässä smartest boy. Ihan noita syömäni pohjista noita. Granaatteja. What up?
schematics. Hey, brah. Don't mess with guys that look like me. Purple, is it? Ooh, they're not part of a secret chemical control like me. They're still fully aligned with the concern. Why do I wear green, then? I like green, dude. I do indeed. Voisin vetää lisää tuulasistia. Mut ei vieläkään. Ei vieläkään bleed-sieluja. En mä vihaa Akumaa Tekkenissä, ettei se kyllä mitään meikä sen lemppari vastustajiakaan kyllä on. Ei missään tapauksessa. Improvium! Ei edelleenkään bleed-sieluja. I hereby resign from cleaning up this cave. Whenever I leave, everything is undone anyway. So what's the point? Ja tietysti. Sä ootkin synnynnäisesti tommonen trolli joka tapauks. Täällä ei varmaan tule ikinä olemaan mitään tekemistä minkään kanssa. Ei tule ikinä liittyä mitenkään mihinkään. No way. No way, Jose. Unimportant. God damn it. Ugh. Niin, että voisi siirtää tuolta niinku. What? Perkele. Tarkkaa hommaa. This video game is full of puzzles. Mitä helvettiä mä... Jotenkin tuntuu, että niinku pitää joka ikistä asiaa pitää aina ajatella ihan helvetin pitkälle silleen niinku, että what?
Mihin mä haluun tän? Se kysymys tässä on. Eikö tää nyt nimenomaan just tossa ollu? Eikö tää mennyt väärään suuntaan toi? Eikö toi menee kato väärään suuntaan toi? Mä voin mennä tosta läpi. Can't do it, Captain. Niin, sulla on shortcut. Sulla oli shortcut. Niin, mä taas nollasin sen tilanteen sitten. Like the smartest boy that I am. Shortcut mihin? Pakko on tässä nyt joku logiikka olla. Tattoin. Mitä vittu toi shotcut mua tossa hyödyttää? Ei yhtään mitään. Älä huoda mua. Miten mä halusin... Mun pitäis nimenomaan saada toi niinku tonne. Ai niinku se on se vitu... Mä ois muistanut, että tää kun nappula on tuo. Pitäny vaan mennä nukkumaan. This is embarrassing. Embarrassing! The worst. Metallium! Ja onneksi immunability frame. Technium! Edelleenkään bleach-sieluja. God damn it. Eikä täältä pääsee se eteenpäin, täältä saa vaan pelkkää loottia. Fuck! The smartest boy. Ei osta mua vaan. Dear family, the ground around this building has become marked as blessed and must be therefore be freed of human construction. You have been rewarded to the Settlement 8 group home where you are free to apply to queue for a new home. Cool beans. Mä oon kyllä ihan samaa mieltä. Niin ruvetkaa nyt vielä tappelemaan teidän uskonnoista.
Jep, hyvä ajatus. Rauhoitu. Yeah, that's totally not going to happen though. Elrulla ei kyllä mennyt hirveän kovaa. Kuka käski menee sinne taloon epäämään? Still alive. Oh my god. Suddenly it's the Mina show. Miinalle ei voi luottaa tweakkeja. Tiedä, kannattiko mainita. Buddy, friend, zero fucks given. Tosi mielenkiintoista materiaalia tuolla, mutta... Valitettavasti minulla ei taida olla mitään, millä me saadaan rikottua noita. Shoot first. Ask questions later. Ei harmaa taivistakaan, mikä helvetti toi oli, mutta... Kaikki nää miinahyökkäykset on niin satana hitaita. Eikä saa... kimotettu. Eikä voi hypätä silloin, kun on toi. Ainakin tällä tavalla tulee ihan sitä ground poundia. Everything is the waste! Perished! Mä en yhtä henkisesti valmis tähän näin pelaamaan minalla yhtäkkiä.
Everything is so hard. Tämä on kämpä tähän sikon. Aiming, how do you work? En tiedä mitä mä tekisin tolle kaverille. Ah! Shoot first, shoot often. Yeah. Sniped. Surprise, motherfuckers. Se on varmaan checkpointti sentään. Jotain positiivista pitää löytää tosta. Jaa! Tuli vähän yllätyksenä. Yeah. Osuin jopa kerran sen. Mitä? Bullshit. Mitä mua olisi niinku tossakin tilanteessa? Pitää nyt tehdä asialle. Muuta kuin imee paskaa tietysti. Mulla on mitään stomppia, kato. Mä ehkä mun pitää lyödä sitä. Yeah. I'm the smartest boy again. The smartest boy! Koko ton keskustelun aikana niinku. Nopeita tuohon.
Nothing I can do. Kirjaimellisesti ei niinku DSP mielessä. Nothing I can do. Lisää puzzleja. Mä tuon saatto tuolta. Nyt se nolla on se laatikko just. What? Pysyn mä niinku kenties lataamaan tota laatikkoa niinku sähköllä. Jotain muuta. How do you work? Koska jonkun pitäis saada niinku tonne. Tonne tota sähköä. It's a puzzle. Ehkä nämä kaksi pitää yhdistää. Ehkä tästä saa niinku... Ehkä tän saa täytettyä sähköllä ja sit se voi katoa generoida sitä siihen. Jee, yeah, I'm the smartest. Ensin ruvetaan huutamaan, mikä helvetti muun mukaan osu, mutta siinä on noita torneita. God fucking damn it! Joo, nyt olisi kyllä niinku paras best aika pelata Witnessia. Tuntuu, että mä en pääsisi niin intro tehtäviäkään läpi tässä tilassa.
perished! Mitä tää on? Who are you? Zinaida. Cool beans. Onneksi mä nyt sentään tiedä mitä mä oon tekemässä. Äsken niin kivuliasta. Kunnes sit kun se taas on. Shut up, nerd. Niin muitas vain niin. The smartest. Plants. Improvium. Edelleenkään blitzieluja. Taas Gustavo. Running's good, but you run everywhere. I know that though. I'm the doctor curing you to make an mending. If you go down right here, you'll get to know my secret. Ooh, teleports. I'm trying. Strange contraption. Okei. Voi vaan vaihtaa mihin sä haluut. Teleportti. On kyllä aika strange contraption. Can confirm. Mitä nyt sit menee? Gotta go fast like Sonic. Aika häiriintyneen näköistä tää. Oh, kyllä. Kiitos, Gustavo. Ha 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 ha.
Onneksi se nyt ei kyllä hirveen monimutkainen puzzle ollut. Niin olisiko mun pitänyt ruveta tota nyt sitten. Jep. No sitten niinku hitaasti vai ihan täysin? Ja mä tosta pääsen. Quite impossible. Mutta mä en myöskään pääse pois täältä enää, ainakaan mun on pakko päästä siitä. Fuck! Hooray for shortcuts. Mä nyt niinku kaikkia järkeä vastaan nyt jatkan tätä katastrofia tässä näin. Who the fuck knows? Looks like a puzzle. Make head hurt. Look no like. Well, fuck. Yo! Oh,
myöskään halua tuohon perseeseen niinku osuus. Kyllä mä nyt tiedän, mä luotan siihen, että nyt mä tiedän, miten tää toimii. What the try, dude. Hän sanoi automaattisesti imee paskaa. Toi menee ihan automaattisesti tää. Pitäis vaan katsoa se milloin se loppuu ja hypätä just pois siit silloin. Oli aika ikki. Väliaikaisemmin. Jätä vai? Mistä mun pitäis tietää, missä vaiheessa mun pitää rupeta pois siitä? God damn you! Good job, Elro. Ehkä muista nyt tehdä asioita jotain. Sopivasti. Clamps. Mihin sä nyt tungit sä? Yeah,
On itse asiassa jotenkin bugittaa tän oikeesti nyt. Musta tuntuu oikeesti mun bugitin tän nyt, koska se miekka hävis. Oliko matsi alusta? Ei. Ei sentä. En minä, niin. Reklamaatio. Ei kun koko tappelu alusta. Kiitos, kiitos videopeli. Tämä on aina halunnut. I call shenanigans. Reklamaatio, rahat takas. Niin just. Joku yhden miehen paskatiimi tehnyt koko peli. Pelin rikkovia bugeja. Tämmönen heti Steamiin laittaa 0-10 tähän näin. Te näitte, se on nauhalla. Tämä on fakta. Kyllähän mä hain sen miekan silloin yhden kerran, mutta sit kun musta tuntuu, että se ei tykännyt oikein siitä, kun mä koitin samaan aikaan dashata sitä päin ja se miekka osui siihen about samaan aikaan, niin se miekka vaan niinku päätti hävitä jonnekin. Ai, kato satana, mä pystyn liikuttaa tuo. Ammolta. Take two, motherfuckers! Kyllä se siitä. Hiljaa. Juu, shut the fuck up. Se lentää sinne kattoon, ei lentänyt vielä. Nyt se lentää sinne kattoon. Nyt se meni kato ihan niinku sen pitäisikin. Mä vaan onnistuin jotenkin despavnaamaan ton miekan täältä maailmasta. Ähä. No niin, nyt se katsotaan, tuli se systeemi sieltä, mitä minä olin siellä alhaalla. All makes sense. All comes together. No, niin myös muistakseni sanottiin siitä. Mä odotin vähän niinku Metroid-parodia tosta noin, että siellä on jotain laavaa tota muut vastaavaa siellä, mutta that was the joke. Super Metroidissakin on samanlainen tietysti se tota yks. Mikä selvetti se oli? Ei se Kraidi ollut vaan. Mikä selvetti sen nimi nyt olikaan? En oo muista. Mut sitä työnnetään
laavaan. Tässä on kyllä siis ihan hyvää läppää mun mielestä jopa. One concern that you push in the scripture more than usual on us country people, it kinda makes it daily business. Have you ever questioned anything you believe in for... We are going to the Dark Tower. The darkest of the towers. Käy kattoo, mitä tuolta löytyy. Niin just Kropomar. Nothing! Mut jos mä en päästä tonne keskelle, niin sit tohon karttaan jää tommonen vammanen reikä. Se häiritsee mun loppuelämä. Näyttäkää nyt tuota. Saimmasen. Yks hirveimmistä asioista Metroidvania, jossa siellä on oikeesti joku semmonen niinku siis pääsemätön kohta, mihin sä et vaan niinku pääse ollenkaan. Waste. Ai saatana. Tämä oli kyllä vaikee striimi tänään, mutta... Se on tunti 40 minuuttia saanut riittää, että katastrofi on mennyt jo niin pitkälle. Ehkä mun pitäisi mennä tänään nukkumaan vähän aikaisemmin kuin 3-4. Mut nyt mä tiedän, että kyllä heti kun mä laitan streamin kiinni, niin mua ei väsytä enää pätkääkään. Se on fakta. Se on fakta. Ja sit mä katon YouTubea 4 asti aamulla. Ei se mitään. Katsellaan huomenissa samaa linjaa. Sama videopeli. Sama, toivottavasti ei enää väsynyt videopelaaja. Nelinpeli.com, siellä se unikin on.